puupilla. Mikä on toi tikki? Joo, sitten vaan. Sitten siinä jotenkin astelin. Ei tosta suoraan. Joo, menin tosta. Ei, tästä oikein jalan myös tähän. Okei. Joo, ja sitten vaan hyppää. Kama, se on hyvä. Joo! Nice! Näin. Hävi. Kyllä. Mut tosikin niinku näette sen, että pitkien ongelma on se, että jalat laahaa maata. Sillä pitkiä aina syrjitä. Se on kato, vielä kun on tommonen vanhempi ihminen, niin ei enää polvekaan taivu. Ja sen nostettua niitä ylös. Mä niin vanha vielä. Eli mikä sun syy on? Joo, huono. Köyvän yläpuolella on se yksi krimppi siellä oikealla. Pääsit vaan käydä pessiin. Pääsit vaan. Tai tuolla. Yes! Ei. Kova. Tää on kyllä hyvä, kun ei tää näistä kaikissa kuvissa edes näytä niinku samalta kiveltä just.